Matkasimme muinaiseen Arabiaan etsimään Salim al-Kubaria, esi-isä, joka oli kuin 40 varasta. Ei siis ollut yllätys, että Bentley paljasti hänen olleen perustamassa pahamaineista 40 varasta. Vaikutti kerrankin siltä, että saisimme kunnon tukijoukot tehtävään. Saapuessamme saimme kuitenkin tietää, että iso osa varkaista oli jo eläkkeellä. Omaisuuden ja iän kertyessä he olivat päättäneet lopettaa varkaudet ja nauttia loppuelämästään. Se, mikä ei yllättänyt, oli, että Le Paradox oli näköjään asialla. Joka puolella partioi vartioita, ja oli selvää, että jotain pahaa oli tekeillä. Tutkittuaan asiaa Bentley kertoi huonoja uutisia. Salim al-Kubaria ei oltu nähty aikoihin. Hän oli toiminut jäljellä olevien varkaiden kanssa, mutta kadonnut sitten. Missä hän oli? Siitä piti ottaa ensiksi selko. Like Uber's gang in 40 thieves, 40 rosvoa. No niin, terveys on kaikille, se oli Demetsu täällä ja tervetuloa seuraamaan lisää Sly 4:sta Thieves in Time läpipeluuta. Nyt on ollaan tosiaan jakso 5:ssa, päästiin viimeksi tuo Circulating kenttä läpi ja sille meillä oli vastassa musta ritaari ja kuka se olikaan, yllätys, kun itse Penelope, meidän vanha ystävämme, olikin nyt meidän vihollinen. Mutta joo, tarkoitus olisiko nytten tänään saada kuvattua tää läpi, koska meillä on enää niinku tämä jakso ja sitten finaali, niin mä nyt niinku kuvaan tänään tämän läpi, niin saa tämänkin sitten pois päiväjärjestyksestä. Mä tuossa eilen editoin jo kaksi ekaa Sly 4 videota, sain ne tehtyä. Että vielä olisi niinku tuo Bob ja Keletti editoimatta ja sitten tietenkin nää, mitä mä nyt tänään kuvaan. Oliko täällä mitään... Mitä mä... Peippa kuin Bentley, painaa 4 ollessasi viritetyn pommi edessä, niin voit potkaista sen suoraan päin lähellä olevaa kohdetta. Peippa kuin Bentley, hakeutuvat nuolet. Näitäkin oudossa järjestyksessä keppityöntö. Kaksosnopata R1. En muista mikä tuo, mutta hei, otetaan käyttöön ja eiköhän mennä. Löytötavarat. Tehtävää. No niin, olemme täällä Arabiassa. Mutta tää ainakin olisi... On ollut monesti niin... Kun mä oon nyt muutaman kerran tää niin kun pelannut tää peliä, niin mun vähiten suosikkikenttä, mutta... Tässä on kumminkin paras niin kun tuo... asu, minkä saa, koska siinä on kiva se ajan hidastusvoima juttu. No niin, Sly. Kadulla puhutaan, että Salim al-Kubar pakotettiin piiloon, mutta hän on yhä alueella. Meidän pitää selvittää, missä hän piileksi ja minkä takia. Sitä varten olen rakentanut uuden lelun. Kiva. Onko se robottihovimestari? Ei. Kerättyäni dataa esi-isistäsi, olen voinut kartoittaa Cooperien DNAn. Olen asentanut radiokiikariisi uuden visuaalisen ohjausjärjestelmän, jonka olen ohjelmoinut paljastamaan kaiken, mihin Salim al-Kubar on joskus koskenut. Wow, Bentley. Tuohan on aivan skifiä. Vai että ihan oikein skifiä? Otetaan se pullu, kun... No ei oteta. No otetaan vähän hyvää ja veteen suoraan. Hyvää suoraan. Hei. Jänny! Mä en saa yhtä pokin pulloa. Otan nyt se pullon onnekin. Mä tapanittelin. Tapanittelin tällä menolla. Hello. Mennäs tänne. Wow. Näinköhän Salim aikoi yrittää löytää lampun hengen jostain näistä lampuista. Hän on kai epätoivoinen. Ja mikäs paikka se tässä on? Tämähän miten ovi tässä, kuten se tapahtui joku kiva tanssikohta. Okei, mihin sitä ollaan koskettu? Joo, eikö niin, tietenkin kun sä etit jotain lampun henkeä, niin tietenkin se nyt tommosia lampuja koskettu. Tuo ovi ei todellakaan kuulu tänne. Paras, että otat kuvan siitäkin, niin analysoin sen. Nyt kun mä mietin, niin
Miksi mä en oo tykännyt tässä kentässä? Koska jotenkin nytten tuntuu tässä, kun hetken ollut tässä kentässä, että tässä on ihan silleen kiva tunnelma ja silleen. En tiedä, ei tää sittenkään taida olla mun inhokkikenttäni. Ehkä se on sittenkin Bobby-kenttä. Kun tuntuu, että ei siinä oikein niin. Vaikka se on ihan hienon näköinen, kun lunta ja kaikkea se ei. Selvä, Sly. Tule pois sieltä ja mene kylään sillä väliin, kun tutkin tätä. Merkkasin reitin sinulle. Niin, ja tässä on kentässä muutenkin ihan pari kivaa tehtävää muistaakseni. Tarvitsen lisää tietoja, Sly. Jatka etsimistä. Käykö tässä samanlainen mulla niinku Sly kolmosessa niinku se Venetsia-kenttä, se ensimmäinen sinne. Samalla, että mä oon pitkä ollut sille, että joo, en mä tykkä tässä kentässä, mutta sitten yhtäkkiä sille, no ei tää hullumpi oo tää kenttä. Vähän nyt semmonen tunne on tän kentän kanssa, että ei tää sittenkään ehkä niin paha olekaan. Pian, Sly! Radiokiikari! Lähistölläsi on jotakin! Pian, Sly! Miks minun pitkä, eikö se täällä oo? Niin, siinä. Siinä lämpö jälkee sinulle, Bentley. Onpa rauhallinen paikka. Kuulenpa, että Sali mietiskelee täällä. Aha, mulla on jopa täydet HP:tkin. Ihme. Sly 3 oli vähän silleen, että joo, ei anneta sulle full HP:ta perään. Mutta jos oikein muista, niin tässä kentässä myös Sly, kun meillä vetää yksi semmonen iso aare, niin että jotenkin mä muistelen, että se mainitsi Henry, että yksi silmä Cooperi ehkä. En ole varma, mutta jotenkin mulla on semmoinen aavistus, että se olisi sen maininnut. Ja aatelkaa, mä niin kuin kuvaan tätä niin kuin jo aika lailla tasan viikko siitä, kun mä viimeksi kuvasin sitä, että ei mitään kuukausia on mennyt taas siitä viime kerrasta, ja tää välillä tulee hirveätä tökkimisiä. Eikä tällä yhdelläkään arvoisi näitä. No ei näkö. Niin ei saanut juosta, kun tää jostain syystä ei tässä pelissä pysty tekemään ilmeisesti sitä piiloiskua, kun mä juoksen samalla. Sly, käytä radiokiikaria! Minä odotan nyt! Odotan nyt, Pentley! Missä? Se on tietenkin tuon patsaan takana justis. Tuoko? No siellähän. Hiustuppi. No, Sali selvästi huolehtii ainakin tyylistää. Mä en tiedä, mulla on jotenkin niin mukava fiilis nyt. En tiedä, että johtuuko siitä, että ei ole enää niin kuin paljon enää kuvattavaa tämän jälkeen. Niin kuin tässä, kun tääkin Sly-projekti niin on kestänyt joku yli puolisen vuotta. Ja mähän niinku tossa ekassa Sly-videossa sanoinkin, että mä olin alkanut ostaa noita tietokoneen osia. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että multa putoi. Mä tossa pari päivää sitten tilasin jo prosessorin jäähdyttimen, ja nythän mulla enää puuttuu ainoastaan tuo kohdella, että sitten kun se on, niin sitten mulla on kaikki. Sitten voi koota koneen. Minä havaitsen jotain! Ota radiokiikari esiin, Sly! No otetaan, sehän on mennyt missä sattuu. Tuossa. Vaatekuitu. Kiintoisaa. Salim on vienyt tämän kamelin koeajolle hiljattain. Niin? Ai tän vai mitä? Okei, okay. Koottuani kaiken tiedon näyttää siltä, mikä? Että emmekin nää lakipiitä. Salim on jossakin vedessä. Vedessä? Mä eka kuulin, että vedessä. Voi jumala, ei perhana! Mä vihaan näitä lagipiikkejä, koska mä en voinut tehdä tommo piiloiskuun jostain syystä, koska tää peli ei tykkää musta yhtään.
terve. Olet Salim Al-Kupar, vai mitä? Kuka sinä olet? No, se on vähän mutkikasta. Olen varas kuten sinä, mutta uusi täällä päin. Jos tulisit jengini piilopaikkaan, niin voin selittää paremmin. Mitä jos? Nuolisit kamelin selkää! Jahas. Kuule, tiedän, että olet pulassa. Minä voin auttaa. Voin selittää kaiken, mutta turvallisessa paikassa. Onko nälkä? Meillä on ruokaa. Ruokaa? Olitpa tyhmä, kun et sitä heti ehdottanut. Mennään! Piilopaikassa esittely tehtiin nopeasti samalla kuin Salim ahmi. Hän kertoi ongelmastaan. Joku uusi tyyppi nimeltä Neiti Decibel oli saapunut seudulle ja kylvi rahaa ympärilleen. Ei tarvitse olla nero tajutakseen, kuka Le Paradoxin edustaja nyt oli. Salim ja kolme jäljellä olevaa varasta päättivät tehdä viimeisen keikan ennen vetäytymistään eläkkeelle. Kohteena on Neiti Decibel. Tietenkin, hän sai teknologiallaan helposti vangittua muut varkaat, ja Salim olikin yrittänyt keksiä, miten vapauttaisi heidät. Bentley onnistui löytämään kiinnostavaa taustatietoa. Neiti Decibel oli varakkaasta brittisuvusta. Hän rakastaa klassista musiikkia. Ikävä kyllä, musiikillinen lahjattomuus yhdistettynä äkäiseen luonteeseen oli tulen arka yhdistelmä. Hän joutui onnettomuuteen kiukunpuuskan aikana, eikä voinut enää soittaa, normaalisti. Kun hänelle selvisi, että hän voisi kontrolloida muita hypnoottisilla äänillä, hän ryhtyi rikolliseksi. Hän käytti ilkeää kykyään hallitakseen muita ja sai heidät tekemään rikoksia. Kerroimme Salimille Le Paradoxista ja se kuulosti hänestä jotenkin järkevältä. Paha kyllä, hän ei ollut aivan vakuuttunut siitä, että tahdoimme auttaa. Joutuisin ilmeisesti todistamaan arvoni. Jälleen. Jälleen. Ja mä tykkään tässä, kun näitä kaikilla hahmoilla mörki on silleen, yeah, yeah, let's go. Aha, mä pystyn valitsemaan vielä Salimin, mutta Salimin kohdalla, kun mennään siihen kohdalla, se on silleen, ei voi kovaa tahtoa yhden toisen, mä en jaksa. Mä en vaan jaksa. Oliko syöksyhyökkäys riippuliitimellä? Taidan muistaa tuon, mutta et, muistan ainakin sen, että ei tullut kovin käyttöön meikään. No niin, mikäs meidän se tehtävä? Sesam aukene tietenkin. No niin, pitikö tässä niin kun, ilmeisesti kun tuo ovi on tuossa, niin piti ainakin niitä, oliko niitä kolme tai jalokiviä tai jotain pölliä. Selvä. Näyttää siltä, että Salim menetti pienen omaisuuden lyödessään vetoa kameleista jokin aika sitten, ja hänen täytyy pantata varkaan asunsa. Sly, jos voimme ostaa asun takaisin Salimille, saamme hänet varmasti puolellemme. Kauppias on turvallisuusfriikki. Ihan sekopää. Hänen kauppansa on linnoitus, eikä hän koskaan poistu sieltä. Kaikki kaupat tehdään ovessa olevan luukun kautta. Luulen, että meidän on kerrankin oltava rehellisiä ja maksettava hänelle, mitä hän vaatii. Arvaat varmaan, että hänen hintansa on melko korkea. Kauppias hyväksyy maksun vain virheettöminä jalokivinä. Kolmena, jos ollaan tarkkoja. Ainoat senlaatuiset jalokivet lähistöllä ovat kaupungin muureihin upotetut jalokivet. Olen löytänyt sinulle kolme suurinta kiveä. Sinun on vain irrotettava ne, vältettävä vartioita ja tuotava ne kauppaan. Pidä huoli siitä, että kivet ovat virheettömiä vielä silloinkin, kun tulet sinne. Kyllä. Olen taulua. Kuka? Kuka puhuu? Olen tällä. Sanoiko se, olen tauolla? Miksi mä saan kokea tämän, missä on vaan sata? Ei, hirvikorukat. Mutta mulla nyt jotain muutakin. Luulisi, että näillä isolla olisi suurempi mahdollisuus saada sitä... Niitä vii perhana! Soupommi! Perhana, kun täällä on. On vihollisia. Heittikö nää mut? Joo. Kiitos.
Aika mielenkiintoinen mekaniikka kyllä tässä. Perätön jalkivi. Hienoa Sly, hurja järkäle. Hurja järkäle. Oh fuck. Noniin. Jotenkin musta nyt tuntuu siltä, että tää saattaa jopa olla ehkä mun toiseksi suosikki kenttä. Mä en tiedä mikä tähän nyt yhtäkkiä tuli. Ei tää sittenkään niin pahalla, mitä mä silloin vuosia sitten, kun vihasin tätä kenttää. No niin, jotain muuta. Rubiinisort, oho. Yllättävän tässä saa tulla pienemmältä viholliselta. Yleensä nuo arvokkaimmat saa niin noilta isommilta vartioilta. Mä en tiedä, tässä on aika silleen kivaa tunnelma. Vaikka Salim on vähän niinku sille yksi noista ärsyttävimmistä esiisistä mun mielestä. Mutta kenttä on silleen ihan jees näköinen kyllä. Niin, siellä meidän toinen jalokivemme. Maisemat. Kyllä on. Oi. Mitä mä oon vihannut tätä? Mitä vihannut tätä? Eikö niin, tossa oli tuo lentävä matto. Mä unen kokonaan. Sillä voi myös mennä. Siitä meidän viimeinen jalokivemme. No, tattista. Asia selvä, siideri. Ja katsokas tätä. Yhtäkkiä Slyossa niin kuin näin hyvin hypätä. Unohin näyttää siinä niin kuin kädet kentässä, mutta jos olette pelannut, niin varmaan ehkä tiedättekin se, että jos niin kuin Slyla yrittää siinä kentässä niin kuin tehdä, niin se hyppää oikeasti vaan ehkä just tuohon, missä tuo sillan korkeudet, koska kädetin homma oli se, että se niin kuin pystyy hyppää näin korkealle, mutta nyt Sly pystyy yhtäkkiä hyppää näin korkealle. Oli ihan niin kuin pakko tehdä näin, että käleitillä tässä joku auttava kyky siinä, että se ei ole ihan hyödytön. Mitä haluat? Tulin ostamaan varkaan asun. Valitan, en usko, että sinulla olisi varaa hintoihin. Hyvästi! Onpa harmi. Kai minun sitten täytyy hassata nämä jalokivet kameliraveihin. Hei, jalokiviä! Näytähän! Itsi, en meinaa millään jaksaa nostaa näin painavia kiviä. Haluat kivet, minä haluan asun. Tuleeko kaupat? Todellakin! Jos haluat ostaa nämä rievut, niin mikä siinä? Kaupat tuli! Ei palautuksia! Varkaan asu. Oi. Tää on niinku kätevin. Kätevin ja paras asu. Että asu on avain hänen menestymisensä. Hänen mukaansa sen omisti ennen oikea henki ja että se pystyy hidastamaan aikaa. Kiehtovaa. Näinköhän se jotenkin vaikutti esi-isäsi Matthew de la Couperin hidastustekniikoihin. Matthew de la Couper. Niin pystymme hidastamaan ajan. Hienoa Sly! Vaikka meillä näyttää olevan uusi ongelma. Salim kertoi, että neiti Decibel vaihtaa jatkuvasti vangittujen varkaiden paikkaa, joten heitä on lähes mahdoton löytää. Siitä tulee... Odota Sly! Minä saan lukemia! Voi ihan viikuna! Sly, The Paradox on täällä! Hän tapaa neiti Decibelin parhaillaan! Kuulostaa loistotilaisuudelta vähän salakuunnella. Hyvä ajatus! Muista vain, tuo asu ei hämää partioita. He tuntevat paikalliset ja arvaavat sinut muukalaiseksi. Pysy poissa näkyvistä. Kiitti tiedosta.
Olen matkalla. Kohta saamme kuulla Slain mahtavaa italia aksenttia. Wait a minute. Tuliko sellainen Paradox vaan niinku tästä? Se vaan niinku, okei, nyt mä tuun täällä. Mitä sä teet tässä? Tuliko se tässä vai sekoitinko mä nyt jotain? Mitä ihmettä? Sillä lailla, lähden nyt liikkeelle. Sly, pysy näkymättömissä. Ainahan mä pensin. Jäät kiinni, Sly. Tää on kyllä hieno asu. Mitäs kaikki asuja? No, parkaan asu on paras sitten. Jousiampuja asuja, häkkilinnun asuja, samurai ja sitten tää sapelihammas asu. Siinä on meikäläisenä parhaimmasta huonompaan. Voisin vaikka vannaa kuuleeni jotain. Kuulet vaan meikäläisen ähinä täällä. Ne ovat kuin kaksi perhän arvoa sinnekin tuolla. Kiveä. Voi kiitos, Cyril, kulta. Cyril! No, mon ami. Sujuhan operaatio ongelmitta. Tietysti. Kaikki edistyy loistavasti. Minulla on ne rähjäiset pikkuvarkaat täysin hallinnassani. He ovat hyviä väärentäjiä. Tuotetut asiakirjat ovat parasta laatua. Hyvä. Kunhan vien ne takaisin nykypäivään ja jalossukulinjani paljastuu. Vaurauteni ja valtani ovat vailla vertaa. No, matkassa on yksi pikkumutka. Meidän pitää ruokkia pikkutyömyyriämme, mutta ruoka alkaa loppua. Se, joka kutsuu itseään panteriksi, työskentelee parhaiten, kun saa skorpionin jalkoja. Älyttävää! Hyvä on. Pyydän heti toimittamaan ruokaa. Täytyyhän ne pahalaiset pitää työkunnossa. Ai niin, sano vartijoille, että ellei kyperia saada kiinni, annan niille kaikille potkut ja sitten teloitutan heidät. Ai, kuulitko tuon? He väärentävät Le Paradoxille siniveristä sukutaustaa nykypäivään. Jos se onnistuu, hänestä tulee koskematon. He odottavat toimitusta. Panteri tarvitsee skorpionin jalkoja. Mä kyllä sokea tuo neiti desibel, kun noin korkea eikä nähnyt motosta. Olen kävellyt. Ansaitsen torkut tämän jälkeen. Hirveä ryminen. Sanoinko jo, miten pidempää ryhmistä? Se tuoksuu niin ihastuttavasti ja maapähkinöiltä. Oi, luulin et Kerrohan, etkö pidäkin tästä pikku keitaasta? No, kulta. Tämä kuiva ilmasto tekee hallaa poskiontiloilleni. Lauluharjoitukseni on ollut kauheaa. Haluaisitko kuulla? En oikeastaan, mutta kuuntele sinä minua. Älä petä minua kuten nuo muut idiotit, Sherry. Olisi ikävä nähdä sinut hylättynä tänne pysyvästi. Minä varmistan, että niin ei käy. Hyvä. Koska muut ovat epäonnistuneet. Myös Penelope. Ja hän se vasta fiksu olikin. Nyt minun on käännettävä hänelle selkäni. Ymmärrätkö? Joo, totta kai. Kaikki menee suunnitelmien mukaan. Minun täytyy tosin vaivata sinua vähän, sillä tarvitsemme kamelitorttuja. Ne ovat kamalia, mutta tiikeriksi kutsuttu varas tuntuu pitävän niistä ja varastomme ovat melkein loppu. Emmekö voi vain alistaa ne roistot nälkiinnyttämällä heidät? Hyvä on. Laitan lähetin asialle. Lisää lähetyksiä. Sly, ajatteletko samaa kuin minä? Kun näin sinut kamelitorttuja. Täytyy johtua nimenomaan Ben. Tämä kuumuus on ikävää. Pitäisi luoda uusi jää. Eikö mitään muuta, Sherry? Oi, ei, Pulu. Siinä taisi olla kaikki. Kunhan asiakirjat ovat valmiit, minä tuon ne sinulle itse. Ah, magnifique. Minä lasken minuutteja saapumiseesi. Hetki, on yksi ihan pikkuruinen juttu vielä. Se, jota sanotaan leijonaksi, pitää kovin kobran hampaista. Ja tiedät, miten vaivalloista niitä on hankkia. Hyvä on, hoida ne sinulle. Mutta minun on paras saada ne paperit pian. Eipä käy kateeksi heppua, joka hankkii kobran hampaita.
Ai, sain hullun ajatuksen. Tuo asu ei toimi vartioihin, mutta tuskinpa Le Paradox tai netiten Sivo huomaisivat mitään. Hänhän odottaa toimituksia varkaille. Yritä käyttää asua matkiaksesi lähettiä. Jos se menee läpi, selviää missä varkaita pidetään. Loisto ajatus, Bentley. Ja jotta se menisi varmasti täydestä, aion käyttää... Ei, Sly, älä sano sitä! Italia aksentti! Sanoin hullu, Sly, en itse tuhoinen! Italia! Kun olet varkaan asussa, aktivoi kykysi R2-näppäimellä. Sly, käytä miekkaa painamalla kolmionen! Kyllä mä tiedän, Bentley, nää jutut, hei. No niin, näytetään niin. Lähetti puokatullo. Ja kuka se tämä pirpana on? Niin, kerro se välittömästi! Minä taas lähetti puokaa. Te kutsu. Minä en tunnista rähjäisiä piirteitäsi. Toinen poka kipe. Joku kaarmeen purema. Onko sinun äänessäsi vikkaa? Ei, mä olla puhua näin koko mun elämä. Korseaa! Vai niin? No, jos oikeasti olet lähettipoika, tunnet varmaan tavalliset tilaukset. Mitähän ruokaa panteri haluaa? Oh, panteri tukaa skorpioni jalkoja. Tuntuu olevan aito. Oivallista! Tässä ovat osoitteet. Kerehdithän! Onneksi olemme Arabiassa, koska Italiassa tuo aksentti olisi suorastaan laiton. Mene nyt pelastamaan varkaat. No niin, siinähän meidän Salim on heti sille, että hei, voiko oleta Tommi, mä en halua tätä. Salim on saanut uuden keikan nimeltä Maamatoset. Hei Salim, kun sä oot noin innokkaasti lähdössä, niin heti ensimmäisenä, niin totta kai me nyt sinut valitaan. No niin, Salim. Ja hänhän on tosiaan ainut esissä, jolla on tämmönen liitovarjokyky, lentävä matto. No niin, Maamatoset. Desibel pitää panteria tuossa tornissa. Palatsin läpikulkeminen olisi mahdotonta. Onneksi tämä mattokauppa säästää meiltä vaivaa. Aivan, rehti Hassanin matot. Hänellä on paljon kauppoja, mutta hän ei ole rehti. Usko, kerran meillä oli lentävä mattohuijaus, missä hän väitti, että... Aikamme on kortilla. Olkoon, jatka sitten. Kaavioideni mukaan kauppa on yhteydessä torniin. Rakennuksen sivussa on tuuletusaukko. Sinun pitää vain ryömiä ilmastointiin, niin pääset sisään kauppaan. Kaupan sisältä käsin pääset sitten torniin. Pidäkö sitä helppona? Ryömipä itse ilmastoinnissa tässä iässä. Painuhan kauppaan. Onnea! Mä olin jo ikäloppu. Tämmösiin paras hommi. Mä pitäis olla eläkkeellä jo, mutta ei kun aina minut vaan tuon takaisin näihin parkojen hommiin. Jatkona pitikö mun tästä ryömiin? Näköjään. Ryömi, kiipeä. Näinköhän se Bentley panee minut loikkimaan vanteiden läpi? Ensin tartun köyteen. Sitten pidän R2-näpäitä painettuna, keskittyäkseni kuin Cooper. Ja kiipeän ylös tai alas nopsasti. Joo, mä oon... No niin. Aista, eiku... Eiku aasta piti pohjois... Okei. Ja ei sitten ottanut jostain sitä kiinni, mä kyllä painoin sitä ympyrä. No, kiitos. Ei vastaa piirustuksia. Se on varmaan vasta remontoitu. Odota hetki, niin mietin vähän. Aladdinin parta. Varkaiden käsikirjan sääntö 37 on. Odota odottamatonta. Ennakoi ennakoimaton. Ennusta ennustamaton. Jäitä turbaaniin.
Kaikuluotaimeni näyttää vanhan kulkutien lattian alla kulkevan luolaston läpi. Katso taas. Vaadittava massa, osumiskulma, suhteellinen kosteus jaetaan kahdella. Aivan! Salim, jos me saamme kaadettua tuon mattopinon, sen pitäisi rikkoa lattia ja tehdä aukko luolastoon. Me? Minähän täällä kaiken työn teen. Jospa jutellaan lisää, kun pääset luoliin. Oho, hirveä valittaja tää Salim. Oho. En pitänyt kyllä siihen hypätä, mutta no mikäs siinä? Käärmeitä! Miksi juuri käärmeitä? Mä oon tottunut niinku slailla siihen kaidesidentäykseen aina kun hyppin tai kävelee noilla köysillä, niin mä oon tottunut, että mä juoksin sinne, mutta ei, ei pysty muillaan. Esi-isillä ikävä kyllä. Minulla olisi taikalamppu, niin toivoisin tämän olevan ohi! Oho, valtavia paholaisskorpioneja! Ikäviä! Haluaisit varmaan vältellä niitä, mutta noiden pesäkekojen tuhoaminen hoitelisi ne. Jatka vain eteenpäin, niin pääset tornin juurelle. Eikö nää kirjaimellisesti melkeinpä ole samanlaisia mitä Popin kentässä, mutta vaan eri väreillä. Autsista. Ettekö te kukkaa tästä poltaneet mitään helttiä? Oh, niin paljon rahaa. Ei näköjään sitten. Mennään eteenpäin. Ne niinku käytti aikaa tehdä niinku animaation, joka toimii kun sä oot niinku täällä lyömässä, jota ei ikinä käytä. Voi ei! Tuikkasin käteni! Tuikkasin käteni. Mitä ihmettä, missä kaikki heltit on, hei? No ei sieltä tullut. Tuoko vähän skorpioneja tullessani, Bentley? Ne maistuvat ihan kanalta! Ei! Mitä vähentää? Nää. Bentleykö se niinku vanha kunnon skorpparin syöjä. Din, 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 din. Otat kiinni nyt sit. Jatka vaihtali! Tornin pääsee sisään juuri yläpuolelta. Hienoa, Salim, onnistui! Nyt täytyy enää päästä tornin huipulle. Tietysti! Kiivetään! Mukavaa! En näe sisäänpääsyä, mutta tuo vipu näyttää kiinnostavalta. Varo sitten häiritsemästä skorpionien pesiä. Ei, sulla niinku... Okei, näinhän hyökkää ihan välittömästi. Niin, ja kiivetään! Mun pitää samalla, kun mä painan R2 pian pohjassa, niin mun pitää myös tattia myös ylös, että se tietää sun kiivet. Ennemmin ratsasta. Mitä? Kaamikyttyräisellä kamelilla. Et sitten ottanut kiinni sitä. Mene. Kiitos taas tuhannesi tästäkin loista ideasta. No, teillä on ainakin mukavan kiivellä tällä Salimilla. Aa, kobria koreissa! Oiva lahjaidea! Älä nää. Se oli liian vähän. Sillä on slaimaskin, mutta sitä me emme tarvitse. Teriä ja ansoja! Juuri tätä vanha varas kaipaa! Huomatti alas. Oh, väärä suunta! Ainakin tämä onnenpekka saa levätä. Minkä mä ois päässyt tosta niinku vaan
käyttämään tää mun leijuama. Au. Kokkeena. No perhana, kattokaa. Turhaa tommoista. Ne ei vaan luottanut siihen, että pelaajat tietäis, että salimilla on edes tämmönen leijuama. Kyllä. No, tehdään tämmönen toinen vaihtoehto. Ai, että niin paljon kolikoita. No tohon... Kokeillaanpa itse asiassa. No pääsi siitä. Vähän oli epäin. Melkein perillä. Toivoa. On. Laite pitää vain sammuttaa ennen vapauttamista. Meidän pitää edetä varovasti, tai muuten hänen aivoistaan voi tulla hyytelöä. Mitä hyytelö on? Ai, vähän niinku babaganush tai hummus hedelmistä. Yäk. Aivan niin. Anna kun katson tarkemmin, niin sammutan sen. No niin, ja taas siksäkkiä. No, positiivis juttu, että tää on yleensä se nopein hakkerointi. Okei, no ei haittaa. Pysy kohteesta, meillä aloittaa, aika loppuu tästä perhana! Nyt varovasti. Ei! Wow. Et oo ärsyttävä kohta. Mä vihaan tätä. No. En ehdi. Jumalan kautta, kun tossa pitää kieri joku 5 vuotta. No missattiin se. Ah, se oli näin. Lähellä. Ei, mene nyt sinne. Mene nyt perrona siitä. Kakaroitu. Veljeni, oletko kunnossa? Pääni, missä olen? Se oli se norsu. Hän lumosi sinut ja pakotti tekemään itselleen väärennöksiä. Mutta vapautin sinut musiikin pauloista. Sain pientä avustusta. Hienoa. Minulla on nälkä. Toitko minulle syötävää? Vaikka paahdettuja skorpionin häntiä tai kamelin maitoa. Huikea! Kiipesin melkein tähtiin takiasi ja mangut ruokaa! Miksi teen tätä? Sauna ilma ja matkijat. Jos mä muistan oikein, niin tää taisi olla se, että mennään mörillä ja slailla päädytään sinne johonkin alas luoliin tai mitä liian onkaan. Jos se on se, niin mä tykkään kyllä siitä tehtävästä, niin otetaan tuo pinti. Niin tää taisi olla just tää kopteri, jolla se puotetaan sitten vähän savupommei. Tai mitä lie. Joo, tai just tää mä muistan, että se on just tässä kohtaa tehtävän merkki. Tästä tulee kinkkistä. Turvatoimia on todella kiristetty. Nuo tykkitornit on suojattu suoraan hyökkäystä vastaan. Normaalisti hakkeroisin turvajärjestelmän, mutta se vie aikaa ja meillä on kiire. Emme voi tietää, milloin Decibel siirtää leijonan taas. Tämä voi olla ainoa tilaisuus. No, mitä ajattelit, Bentley? Ajattelin, että tarvitsemme savua ja peilejä. Ei peilejä. Eli... Pudotan savupommeja kauko-ohjattavalla kopterilla.
jolloin tykkitornit eivät huomaa sinua. Sitten, koska Salim tuntee kaupungin kuin omat taskunsa, hän ohjaa sinut turvalliseen paikkaan. Toivottavasti hänen voi luottaa. Varmista vain, että pääset turvaan ennen kuin savu hälvenee. Muuten otat osumaa ohjuksista. Mitä ei mennä ohjuksiin? Mitä se nyt vaikuttaa yhtäkkiä, että... Voin tiputtaa pommeja R1-näppäimellä. Ohjukset alkaa ampumaan meitä vai? Oon mä ennenkin saanut liikkua täällä niinku ihan vapaasti ilman, että on mitään tommosia tullut. Ai saakeli. Niin, nyt kiivattiin siihen. Ei oo sanonut vaan. Aha, lasket. Tuho osuu. Niin kun ainut kopteri tehtävä tässä. No ei oo sanonut. No. Noi hiumaanke. No, miten se menee just tohon? Hei, pakko olla. Nyt on. Siinä mä mahtavaa, Bentley. No niin, Sly, nyt sinä. No niin, Salim. Tämän pelin ainut kohteli kohta, harmi. Äläkä jää jälkeen. Koska ei, mä uutta. Ihan tykkään näistä. Pysyn kyllä perässäsi. Näistä kopteritehtävistä. Turvalla pääsen pakoon ongelmia. Pois vihollisten ulottuvilta. Siellä on kyllä laimaskin. Anna vähän suojaa, kamu. No sitähän passaa, se tulee osua niin. Eikä tuoka vaan niin. Tai se osuu sitten piti. Boom. Ikä ennen kauneutta. Ei. Siis viisaus ennen nuoruutta. Voisitteko te jo mennä? Älypäätä odotellessa, Bentley. Mihin me tarvitaan savua? Niin kuin ihan vapaasti mä oon voinut kulkea täällä. Ei mitään tykkitorni tai mitään liian alkanut mua ampumaan. Miten sille yhtäkkiä vaan silleen, nyt alkaa tuli. Tai sitten mulla vaan jäi, meni jotain ihan ohi, että miksi me tehdään tätä. Aika savuttaa, kaveri. Täys osuma! Tykkättekö savumerkeistäni? Osui! Vähän mä en saanut mukaan puotettua pommia. Napaa kymppi! Kiirakkuin tuu... Vau, kiitos tästä! Oli ihan täys osuma, mutta suoraan pommi. Kirkkuin tuulirapakin pippa. Ostia! Jehna osui Jetsuleen! Ja viimeinen... sinne. Varokaa alha! Hoida hommat lai! Leijona on lähellä! Sesam, aukene! Asu tekee sinusta paremman varkaan, ei henkeä! Autan nyt oven kanssa. Sesam, sulkeudu. Nää, sinulla kävi säkää. Huh, tämä haju saa silmäni vuotamaan. Säälin ystävääsi. Se desibel on julmuri. No, tuo voi kyllä johtua leijonan sukista. Hän ei tykkää pyykätä. Ai, no ehkä hän vain suojelikin nenänsä. No niin, Sly, mene laitteelle, jotta voit vapauttaa hänet. No ja, Rambo Bentley. Niin, onkos nyt silmän ai? Taitapi olla. Niin. Ette tota prosessoida.
Mä menen niin helposti, kun käyttää noita pommeja tuossa. Minut oli lumottu kuin käärme, eikä voinut herätä. Se ei ollut painajainen, ystävä. Salim, sinäkin olit unessani. Toit minulle paljon herkullista syötävää. Mikä teillä on sen ruuan kanssa? Salim, kuka tämä röyhkeä pentu on? Älä välitä. Hän auttoi vapauttamaan sinut. Hän on siis apulaiseni. Apulainen? Mitä sinä höpiset? Sai, leiki mukana. On parempi, jos ihmiset eivät tiedä, mistä tässä on kyse. Kiva. Tästä tulee pitkä päivä. Niin, ja äläkä unohda laitteen jäännöksiä, Sly. Saan pian valmiiksi oman pikku keksintöni. No niin, ja seuraavaksi meillä on sitten Mörintu. Hiljainen säntäs, no niin. Ilman murskaus, paina ilmassa kolmia. Adrenaliin puska plussa. No onko tämä nyt se parempi sitten? Pentilläkin näpistys liikkeessä. Otetaan hiljainen säntäys. Ei tarvi miettiä sitä, että voi ei, mä juoksin tossa ja nytten ne kuuli, mut vähän kiinnostelis kyllä nytten tuo. Mutta me kyllä vielä pelataan tässä kentässä pentillä, niin katsotaan sitten. Mä enää kyllä muista, että mitä sitä käytettiin Adrenaliin liinipuuska, mutta eikö se ole painanut vaan jokaista nappia, niin eikö se siitä, sillä selviä. Oh my god, it's a cheeseburger! Matkijät. Selvä, Mary. Tiikerinä tunnettua varastaa pidetään taksiasemalla. Tietojeni mukaan rakennus on pieni, mutta hyvin vankka. Lisäksi siellä ei ilmeisesti ole vartijoita juuri nyt. Luulen, että tämä on aika simppeliä. Sinä ja Sly menette etuovesta, sen jälkeen sinun lihaksesi hoitavat ongelmat. Onnistu, Bentley! Hurjia hauiksiani kutkuttaa päästä töihin! Hei, hän on täällä! Tämä on helpompaa kuin pizzan vieminen vauvalta! Tarkoitat kai karkin, Kamu. Ai joo, pidän karkin! Kannattaa olla varovainen. Jokin on väärin. Au! Taisimme löytää salakäytävän jonnekin. Sly! Mary, vastatkaa! Kuuluuko? Bentley, kuuluvuus katoaa. Sly, en taida päästä tämän muurin yli. Joo, minä mietin samaa. Ja radiokiikariyhteys Bentleyin katkesi. Ei haittaa, jatketaan vain eteenpäin. Kyllä täältä jostain uloskäänti löytyy. Hei Sly! Näen täällä jonkin oudon kytkimen! Minä kokeilen sitä! Anna mennä. Minä olen vähän umpikujassa. Oh, what is this? What is this disgusting? Niin, tää on tosiaan mun ehkä jopa lempitehtävä koko pelissä. Mä tykkään tästä. Ja miten Möri ei mukaan pääse tästä? Se pystyisi ihan hyvin, tuo vaan köyttä, sä pystyt kyllä ihan tosta välistä vaan pujahtamaan siitä. Vaikka oletkin vähän isompi kaveri, mutta kyllä sä nyt siitä pääset, hei Möri. Keep out. Sly! Minun tielläni on jokin kieppuva teräjutska.
Jos mene lähemmäs, se tekee minusta jauhelihaa. Selvä, Murray. Katsotaan, voinko auttaa täältä käsin. Bam. Niin tarvitsemme varkaan osua. Tää on kiva körreistäs, kun nää tökkimiset tulee just huonoihin aikoihin. Niin kuin onko hyödyllisempää hyödyllisempää asua pelissä kuin tämä. Tätä niinku käyttää ilomielin, koska sä voit niinku ihan vapaasti niinku juosta sille, että ei mitään, kuten vaikka samurai haaru niska, joka hidastaa vaan turhaa liikkumista. Niin on paljon arvahaa. Okei. Ai kattis. Varotaan vaan näitä räjähteitä. Vielähän posahtelee. Jaa, nyt! Joo. Ette tää rasittua läpi. Aata! Justis. Aika ottaa miekka esiin. Toivottavasti se auttoi Murrayä. No, siellä on Murraylle tykki. Kyllä! Tuo ansa saa nyt tuntea nyrkkini! Kättö elää! Oh no! No perhä justis. Älkää luulko! Murray ei ole ruokalista! Uijuu. Tää tulee kyllä olemaan kätevä siinä viimeisessä tehtävässä. Tai viimeisessä kentässä, kun pelataan Murraylle. Tarvitaan tehdä noin, niin kaikki menee. Ja päästään tykillä tämä ampumaan räjähtelee. Näytän noille, miten tykkiä käytetään! Mutta kyllä varoit pitää ylikuuminen liikaa. Mitäpä se nyt? No mitä, paljon se kestää? No niin. No on se aikamoinen kone, se kylässä. Mä muistan itse asiassa, just joku tää kohta oli just noista slainella se screenshotessa. Sillä lailla, iso heppu. Tavataan toisella puolella. Jees. Ja taas kieppuva teräjutska. Toinen sellainen kieppuva härpätin! Pitää odottaa slaito! Hetkonen, oliko... Tuolla on slaimaski, mä olin silleen, että hän tulee tästä näin mitään, mutta siellä se. Bentley? Fly, vastaa! Loppuu! Bentley, kiva kuulla sinusta.
Sly, oletteko kunnossa? Jokin katkaisi viestiyhteydet. Putositteko te? Tavallaan, se on pitkä juttu. Mutta näetkö saman kuin minä? Wow, se on ihmeellinen vai mitä? Niin onkin, en malta... Harmi, ette saa sitä. Siis tää? Valitan, jos kosket mihinkään, niin hälytät vartijat. Jo kolikoille astuminen voi riittää. Tuo aare pitää jättää rauhaan. Ja muista sitten käyttää Salimin asua hankaliin hyppyihin. Okei, näin paljon kolikeita. Lai, tuo korvaamaton aare on Sinbadin legendaarinen pikari. Historian mukaan sen löysi eräs esi-isäsi. Henriette Yksisilmä Cooper, kuuluisa naispiraatti, mutta vasta vuonna 1616. Sen ottaminen nyt voisi ties miten pahoja ongelmia aikajatkumoon. Ja Cooperien aikajana et ehkä edes koskaan tulisi varkaaksi. Rän. No niin, päästäkää minut. Murray pitäisi pärjätä. Mä kuvan yli tunnin nytten tässä. Kyllä! Tuo ansa saa nyt tuntea nyrkkini! Mä en oo ihan varma, että onko mä sitten enää niinku... Tän jälkeen se tehtävä, että pitää Bentleyllä ja Salimilla mennä sinne Neiti Decibelin toimistolle ja laittaa se joku kuuntelulaite tai joku, ja onko meillä sitten operaatio vai? En mä ainakaan muista muuta. Jos on, niin tähän menee aika nopeasti sitten. Jos mä olisin ne pullot kerännyt, niin sitten tässä olisi, mä olisin vieläkin keräämässä. Oi, oi! Näyttävät yhtä nälkäisiltä kuin minä! En hidasta. Nyppäin perhana, Murray! Mulla sä oot hippa! Valitan! Murray ei ole kalan ruokaa! Niin. No ui perhana, eikö nää nyt emme tiedot se jää. Niin. Au. Et mä en sinne alas. Miks mä saan koko ajan tätä? Helmi korva koru. Mä en saa sitä Scorpionin häntä, joka taisi olla se 200 arvoa. Ja taas tykit. Pitää hoidella nuo tykit ensin! Tämä tykki on huikea! Asennan auton tällaisen! Tai kaksi! Antekaa Marine tulivoimaa! Hei! Jumala. Au. Musta tuntuu, että se viimeinen tykki on jostain syystä. Se kai tätä viimeisen, niin sitä eniten isku. Ei, lopettakaa. Ihailkaa tuhovoimiani! Nythän Sly pääsee tonne sen viimeisen varkkaan ulos, kun kiipee tota pitkin ulos. Kyllä vaan. Murray, mikä tuo tanssi? Meillä on kiire. Hae tiikeri, minä etsin Murraylle reitin ulos luolista. Sly, laiva vaikuttaa epävakaalta.
Joo, ja nää räjähteetkin. Joo, Bentley, mä teen porhaani. Mä voisin tietenkin vaan vaihtaa tätä asun pois ja sitten käyttää sitä 12. Mä varmaankin pääsisin vielä nopeammin tämän. Mutta käy se näinkin. Kato noin, helppoa. Tyyppi on kuin Murray silloin, kun hän voitti burriton syöntikisan. Se on huono muisto. En voinut käyttää autoa kuukausiin. Joskin enemmän tämä muistuttaa sitä kertaa, kun konsessa aivopesi Murrayin. Tosin tämä laite taas käyttää musiikkia, vaikuttaakseen aivoaaltoihin ja hallitakseen mieltä. Kiehtovaa! Ja todella alhaista, pahimmaisella tavalla siis. No, tällä voisi kyllä hallita Murrayn ruokahalua. Lukemieni mukaan on liian vaarallista vain irrottaa hänet. Hän ei ehkä heräisi koskaan. Sinun pitää tutkia laitetta, jotta voin hakkeroida ja sulkea sen. Hienoa, Sly! Minun on aika pyöritellä pittejä. Speedrun! Speedrun! Mä oon meillä. Au au. Aha, ja kiva, että sä ilmestyt vaan siihen, wow. Ei oo kivaa tämmönen. Oh no. Mä oon kuollut. Oh no. Kuin tilauksesta. Au. Saanko mä full HP, kun mä vaihan niinku näitten välillä vaan? Tämän pitäisi Pepsi. Pepsi. Pepsi Max. Mikä nyt on? Ah, se oli. Okei, se oli. Vaan tommonen. Ihan hyvä vaan, että ei ollut turha pidennyt. Kuin dervisi. Kuka sinä olet? Rauhoitu. Olen Salimin ystävä. Salim. Lähettiköhän mitään mukanasi? Kuten kaiken rahan, jonka on velkaa kamelin raveista. Valitan. Juttele siitä hänelle. Niin, takuulla teekin. No, rockimeno kyllä, tai just jotain, missä pitää laittaa se joku kuuntelulaite desibelitoimisto. Ja Salim aina yhtä innossaan lähdössä tehtävään. Rockimeno ja Bentley panee rockin soimaan. Sitten Salim vastasi, että rockiminut syövätkin elefantteja tai herra jumala. Selvä on, Salim. Vaiensin kylän hälytysjärjestelmän. Mutta neiti Decibel on vetäytynyt toimistoonsa kirjaston yläkertaan. Meidän on päästävä sinne, jotta voimme asettaa luteen ja kuunnella salaa. Mutta kaavioni osoittavat, että rakennusta vartioidaan ja sinne voi päästää vain joku kaltaisesi taitava kiipeilijä. Minä en ymmärrä. Mitä hyönteisen vieminen sinne hyödyttää? Se korkeintaan ärsyttää häntä. Ei sellainen, Lude. Tämä on pieni laite, jonka avulla voimme kuunnella salaa hänen keskusteluitaan. Pureeko se myös? Hei, älä nyt takerru siihen. Sinun pitää vain päästä jotenkin toimistoon ja päästää minut sisään. Minä jatkan siitä. Selvä, Pönkli. Minä etsin reitin sisään, kun leikit ötököillä. No, kuuluu. No toinen pullo. No kolmaskin pullo. Mutta emme sitä nyt ikävä kyllä ottaa.
Salim. Asetat Luteen neiti Desibelin toimistoon, mutta ensin hänet on saatava pois sieltä. Olen ohjelmoinut lähettimet, joita hän käytti ystäviisi soittamaan uutta musiikkia. Kun olet asettanut ne huoneeseen, minä aktivoin ne, niin hän tulee juosten. Mistä tiedät sen? Siitä, että hän on musiikkisnobi. Ja aion antaa hänelle sietämättömän käsittelyn. Panen rockin soimaan! Rocklinnut syövätkin elefantteja. Se on... Antaa olla. Laita vain ne lähettimet paikoilleen. Rocklinnut syövätkin elefantteja. Kyllä vain. Ensin luteita ja nyt lähettimiä. Miksi minun pitää kantaa aina kaikki? Näytänkö minä kamelilta? Kaikki tämä hipääminen muuttaa minut apinaksi. Siellä on taas vaimaskin. Miksi mä hyppäsin tähän? Tää taisi olla Bentley itse asiassa tuo rehti. Nämä ketjut eivät kestäisi mangustiakaan. Hienoa, Salim. Vielä kaksi lisää. Miksi taitoni pitää olla kiipeäminen? Miksei nukkuminen? Kaiku aika kivasti, varmaan. Ihme, ettei kuulekaan, paitsi se kuulee pelkän musiikin. Desibel. Hyvä! Enää yksi lähetin! Niin. Teidän kanssanne on aina yksi lisää, vai mitä? Nimenomaan. Aina se yksi vielä. Miksi aina on kolme? Tai nyt aina, mutta suuri osa, niin aina kolme pitää olla. Mä vähän rahaa täältä usein kai. Kohta rocklinnut pääsevät syömään elefantteja. Tuokin on Bentley, kun sä väittää mua. Hyvää keittokirjaa. Ketjut rikkoutuvat helposti. Pitäisikö laihduttaa? Hyvä, Salimala. Minä jatkan tästä. Noin. Toivottavasti kelpaa. Eihän tähän vain liity käärmeet millään tavalla. Kun käynnistän lähettimet, niin neiti Desibel tanssiikin minun pillini mukaan. Näenkö mä sen tästä? No näenhän minä. Bingo! Täys osuma! Heitetäänpä. Eikun niin, kun mä näitä räjättelen, niin Desibel huomaa sen. Tätä nakkas. Eikö tollu? Mitä se oikein oli? Ei mitään. Voinko mä heittää täältä vaan? En, kun mä en pysty ohjaamaan sitä. Tulisipa Cyril pian takaisin. Why is Cyril? Mä menen jo valmiiksi tänne. Noniin, vanha nuolipyssy on valmiina. Joo, no minähän täällä. Aha, se ei ottanut sitä. Yes, nappi osuma. Varmana osuu hemmetti, eikä mukaan laskettu ekaan kerran. Niin, ja vähän rockia siihen lisäksi, niin eikö hän sitten? Varoa, Desibel on tuolla noin. Mihin sä nyt tähtää? No! Hömmetti se vaikka. On kyllä isoja kirjoja. Pitää lähteä tuolle nurkkahyllylle, että voin ampua lähettimen. Ja nyt rokki soi. Tein sen! Sitten nupit kaakkoon! Rokaten ja röllätet. Lähettimet nuolieni avulla ja polkaisen bileet käyntiin. Herran jestäs kamala vankuna! Ei voi olla rakia! Pakko tuoda! No niin, Salim.
saasta! Voi aavikko tuuli! Hän täristää maata kuin maanjäristys! Toivottavasti juonesi toimii! Hervittävää vetelää! Kuin pitaleipä! Hienoa! No. Hän ei ikinä arvaa, että tässä patsassa on lude! Selvä, Sali! Lude toimii! Nyt lipettiin ja pian! Hyvin rullaa. Onko meillä nyt operaatio vai mikä? Mikä ihme meillä vielä tässä? Mekaatalo, matso, pudotus. Paino ilmassa. No, ei mulla kyllä ole varaa siihen. Harmillista. No, ei voi mitään. Voi. No niin, onko tää operaatio vai mitä? Mitä meillä vielä sitten on? No, se selviää nyt. Niin, koska saimme Luteen-neiti Desibelin toimistoon, meillä on nyt kaikki tarvitsemamme tiedot. Ilmeisesti hän on laatinut väärennettyjä asiakirjoja Le Paradoxille luoden näin väärennetyn sukutaustan, joka tekee hänestä nykyajassa arvostetun kuninkaallisen. Olen onnistunut tutkimaan joitain dokumentteja, ja uskokaa vain, jos annamme hänen selvitä tästä, hänen varansa ja valtansa tekevät hänestä koskemattoman. Tämän on varmaan määrä olla hänen viimeinen ja suurin rikoksensa. Jotta voisimme pysäyttää hänet, meidän on päästävä lamppukaupan turvaoven läpi. En ole saanut selville, mitä siellä on, mutta sinne Desibel toimittaa Le Paradoxin paperit. Koska emme kuitenkaan halua paljastaa läsnäoloamme, meidän pitää harhauttaa vartioita. Viimeksi keräämistäni esineistä olen muotoillut Carmelinalle asun, jonka avulla hän houkuttelee vartijat pois paikoiltaan. Esittämällä vatsatanssin. Mitä? Kenties paras suunnitelmasi ikinä, Bentley. Anteeksi, etten kysynyt, Carmelina. Mutta olet ainoa, joka siihen pystyy. Minäkin pystyisin. Minä en pue tuota asua. Onhan se hieman paljastava. Mutta mieti sitä valepukuna. Bentley? Uskon, että Mary pystyy kiskomaan sen ylleen. Hei, Carmelita, kokeile vain sitä asua. Että istuuko se? Suu kiinni, raita häntä. Teen tämän vain ryhmän puolesta. Kuule, silkki on tosi joustava. Selvä, menoksi. Aikaa ei ole liikaa. Voi perä. Ja kyllä tää on meidän operaatio. Että hyvin rouvaa. Pääset sä nyt slaisiin. No niin, kiitos. Selvä, Carmelina. Sinun pitää harhauttaa vartioita ja saada heidät pois ovelta. Jee! Yeah. Sheikkaa, Carmelita. Jospa vain mottaan sinua. Luotamme sinun, Carmelina. Tavataan, kun olet eksyttänyt vartijat. Bentley, jää tästä isosti velkaa. Hei te isot apinat! Huhuu, täällä näin senkin jästipäät. Bentleylle.
En voi jättää toisia pulaan. No hei, kuinka monta kulttuurin jäsentä tarvitaan avaamaan ovi? Pysyttävä tahdissa. Sly, luulen, että lopetan tähän. Olen siirtänyt viisauteni sinulle. Kaikki ystäväni ovat eläkkeellä ja olen nähnyt käärmeitä, skorpionia ja kiipeämistä yllin kyllin. Sitä paitsi minusta jonkun pitäisi vahtia Karmeliittaa. Pitää hänet turvassa. Hyvä on, Salim. Emme olisi selvinneet ilman sinua, mutta pärjäämme varmaan tästä edes. Olet kyllä ansainnut eläkepäiväsi. Nautin niistä. Ja vatsatanssista. Kiitos. Sen teen. Sinäpä sen sanoit. Todellakaan odottanut mitään näin suurta. Maanalainen telakka Le Paradoxin ilmalaivalle. Ei ihme, että emme ole nähneet sitä taivaalla. No, mitä teemme seuraavaksi? No, ensiksi täytyy jotenkin hämätä partioita, jotta pääsen valvomoon. Kyhäsin yllätyksen neiti Desibelille Carmelinan asumateriaalien jämistä, mutta se voisi toimia paremmin täällä. Vihdoin! Näytä vain, missä täällä on sovituskoppi, niin... Mitä? Täydellistä. Joo, kyllä, semmoinen... Semmoinen tanssi. Vatsatanssi sieltä. Juokse mulla renkaat eikä mitään jalkoja, se oli vaan venttää. Vaikka pitäis turpaa. Miks noit turpaa käy? Äkkiä, ne tulee! Pelin aistavin kohta. Äkkiä ne saa mut kiinni. Katotaanko? Moikka, Hituri! Missä se voimanlähde on? Sinne jää. Oh fuck. Okei. Jostain syystä mä en ottanut mitään osumaa tosta. Siellä se on. Aika sammuttaa se. Ja siinä meni voiman lähde. No. Miksi tää vois olisi ollut tosta? Se on ihan tossa meidän vähän yläpuolella. Miksi? Oliko se sitten toiselta puolelta? Ei saa sitä tulottua. No niin, reitti valvomoon on selvä. Näytetäänpäs turvajärjestelmälle kukaan me. Kukaan me? Kuulostaa siksarilta. No sehän se just on. No. Okei, ei oteta noita. Päästä mun niin enää. Voinko mä vaan mennä ilman, että mä otan noita? Oho, mä en sano noit. Hyvää. Opa. Mene nyt sinne, Bentley! Vahva telekuntaattinen repulsori.
ei se oli noin helppo. Jaaha, kävaitu. Ohitan turvatoimet, sähkövirkon, kierrätys, kirjaudun laserverkkoon, lataa A4, sammutus 3, 2, 1, noin! Bentley, mitä tapahtuu? Emme voi odottaa Bentleyä. Eikö meiskiä? Turvatykkien ohi. Nuo rottasotilaat näyttävät pahoilta. No mitä viisäätät? Muista römistellä ja poimia iskuja ympyrä näppäimellä. Visko niitä rottia neljö näppäimellä kamoilla. Jahas! On aika potkia rottia! Vaikka sitä tykki uskaa! Hyvä sihti, Murray! Ei tuu nyt sieltä. Vähän se... Okei, sitten puhut lattia läpi selvä. No. Kolme musketööriä. Askeleen jäljessä, kuten aina. Älkää vain muuttuko. Ja pysy sinä aina tuulen alla. Haha, Cooper. Loukat minua. Silti olet jo hävinnyt. Emme vielä, Leparadox. Niinkö? Bonjour, suuri ja mukava ystävä. Hauskaa, kun tulit. Oi, tyrä. Salim! Terve, Cyril. Löysin tämän lekaisen vanhan turjakkeen ulkoa tajuttamana. Oikeastaan, kultaa. Hän on eilisen roskia. Siksi juuri heitikin hänet pois. Mutta en ymmärrä. Luulin, että sinä etsit häntä. Ei. En häntä. Keppiä. Ja kuten näet, minulla onkin se jo. Oi, tuplatyrä! No hyvä! Sopimus on siis täytetty! Minä nousen kytiin! Odota vielä! Mutta koska Monsieur Cooper saapui, aikataulu on vähän muuttunut ja minun on lähdettävä. En voi antaa tuon kirpun syömän kelmin pilata juontani. Palaan hakemaan sinua, mon ami. Todistaa olevansa siniveristä sukujuurta. Tulevaisuutemme on vaarassa! Hänet pitää pysäyttää! Miten hän voi? Yritin... estää. Hän toipuu, Sly. Nyt sinun pitää pysäyttää tuo elefantti! Seuraan häntä kuin skunkin haju. Hei, Cooper! Mitä pidät uudesta lelustani? Tämä on sinun syysi, Cooper! No niin, ehkä pelin toiseksi paras boss. Sinun laulusi on laulettu! Ai, laatikot ovat hauraita! Sinun pitää päästä yli ennen kuin ne särkyvät. Tanssipa tämän tahtiin! Nyt pannaan pillit pussiin, Cooper! Oha. En koskaan.
aika ryöntää. Kumpikaan teistä ei taida selvitä tästä lennosta. Apua, multa loppuu keskittyminen. Multa loppuu keskittyminen. Apua, apua, apua! Justiis. Kimppu! Museera hänet kuin ryhmäri. Marssisin! Wow. Se on pakinen. Ihana miekkaa! Kun olet kuollut, niin se on sen koko Elviini. Tulisit tänne, niin voisin antaa sen henkilökohtaisesti. Tuskin maltan odottaa sinunkin keppisi käsiini. Skip this, skip this, skip this. Oh, aha, et sitten hypän. Oi, morjes. Toivottavasti hän ei koskaan pääse levyttämään. Museera hänet kuin rypäle. Pam, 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 pam. Wow. Ah, jaa, se teki tolla. Mitä mä teen? Oh fuck, oh fuck, oh fuck! Nyt pitää olla... Varovainen! Mä helttiä. Miks sä saa helttiä? Ennenkin antanut bossit, kun mä lyön niitä helttiä. Minun olisi pitänyt tajuta olla työskentelyä. Niin varovasti sitten vaan. Minun täytyy muistaa kaikki. Kaikki! Ei enää koskaan. Din, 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 din. Oh, miksi sä pääset sille puolelle? Mä en halunnut sinne. Me nyt jäähän tähän odottamaan. Se aikaa, että meillä riittää keskittyminen loppuun asti. Opa, ei, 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 ei. Nyt pitää olla hyvin varovainen, ei yhtäkään osu. Ihmiset, jätä meitä rauhaan! Hattuni! Senkin kirpusäkki! Ei varmaan tippunut hattu tohon. Se tippui paljon alempana. Justiina. No niin. Come at me. Elefantto. Nappaa tuo sulkea tuholainen. No voi jemmetti, soiko se oli noin hidas. Vielä yksi. Hän on siinä edessä. No niin. Olet lopussa kuteen. Bye bye. Näyttäisi, että tämä peli on lopussa. Kuinka tylsää. Cyril, mitä sinä teet? Odota minua!
Voi koneen pystyy. Katso, se kantokykymme on jo äärimmillään. Ehkä kauniin uuden vieraani takia. Karmeliitta! Irrota tassusi, ällökerskuri! Meillä oli sopimus! Tein sinulle asiakirjat ja lupasit minulle kadonneet mestariteokset Mozartin, Beethovenin romanttisia öitä Rivieralla! Niin no, paljon kiitoksia papereista, mutta meidän juttumme ei olisi toiminut. Ja musiikkisi, miten se nyt sanoisi, se haisee pahemmin kuin minä! Senkin kurja, inhottava, petturimainen raisto! Imartelulla pitkälle pötki. Ja mitä sinun tulee, Cooper? Älä vaan yritä mitään. Tai otamme selvää, osaako tyttöystäväsi lentää. En tosin näe siipiä missään. Jos kosket minun, murran kätesi! Sly! Ei hätää, Karmeliitta. Tämä ei ole ohi. Eikö vai? Itse asiassa tähän tilanteeseen pätee hienosti sanonta. Lihava eukko, hän on laulanut. Au revoir, Sly Cooper! No niin, c'est la vie. Pysäytimme neiti Desibelin, mutta se ei auttanut mitään. Olimme kanveesissa. Le Paradox päihitti meidät joka käänteessä ja piteli kaikkia kortteja. Karmelitaa, esi-isieni keppiä ja väärennettyä sukutaustaa. En muista aikaa, milloin meidät olisi lyöty näin pahasti. Eikä Dimitrille juttelu paljon auttanut. Hän oli paniikissa ja huusi vain siitä, että pitäisi jytätä haisu näitä kylässä. Eli kuten tavallista, hänen sanoissaan ei ollut paljon järkeä. Mutta viesti oli selvä. Meidän oli päästävä kotiin nopeasti. No olimme ehkä maissa, mutta meitä ei ollut tyrmätty. Tästä riippui ihan liikaa. Meidän oma tulevaisuutemme. Puhumattakaan läheistemme tulevaisuudesta. Tapahtui mitä tahansa, meidän oli korjattava tilanne. Joten kun kiisimme aikojen läpi Pariisiin, tiesi, että meitä odotti elämämme taistelu.